No niin. Nytpä suoritetaan tästä lahjakortin 50 euron arvonta ja tässä on tilausnumerot. Paljon tuli tilauksia ja sieltä nyt sekoitellaan nui ja näissä on pelkät numerot sitten. Nui sekoiteltiin ja tuolta otettu. Ja Lasse 2112. Tapio Miettola. 2112. Eli Tapio Miettola niin voittaa 50 euro lahjakortin ja Tapio voi laittaa sitten viestiä tulla Facebookin tai jotain kautta. Onekärin Facebookin kautta tai minun Facebookin kautta tai näin, niin saa sitten koodin tai voi ihan postissakin laittaa tämä, mutta jos ne haluaa koodin kanssa pelata, niin sen niin saa, niin sillä saa sitten suoraan verkkokaupasta niin tehdä ostokset. Mutta onnea voitteille ja lopetellaan näihin kuvia tunne.